ohjeita, miten tutustuu Puhokseen? Suhtaudun niin kuin ennakkoluulottomasti ja avoimesti ihmisiin ja asioihin, mitä sä kohtaat, koska se on niin kuin se tärkein. Kyllä sä kohtaat paljon hyvää sieltä, jos sä menet itse sillä hengellä sinne. Jos sä menet sinne niin kuin etsimään ongelmia ja jotain negatiivisia asioita, niin kyllä sä varmaan niitäkin voit löytää sieltä, ei se ole mahdotonta. Puhokseen mahtuu niin paljon kaikenlaista. Jos sä näet jotain siellä Puhoksessa, jotain mistä sä et tykkää, niin älä yleistä sitä mihinkään. Tällainen tämä Puhos on, koska Puhos on nimenomaan, siellä on kymmeniä kulttuureja. Siellä on kulttuurien sisällä valtava määrä erilaisia ihmisiä. Et sä voit tehdä mitään johtopäätöksiä yksittäisen ihmisen perusteella Puhoksesta. Se on niinku ainoastaan typerää. Tietysti onhan siellä nämä isommat kaupat, Alania ja Beno, nehän on ihan semmoisia supermarketteja, että sinnehän on helppo mennä ja siellähän paljon tietysti käykin erilaista väkeä. Se nyt ihan sama menisi niinku kauppaan, että siitä vaan. Ja sitten siellä on paljon ruokapaikkoja. Sitten siellä on ehkä vähän tämmöisiä autenttisempia somalikahviloita. Ei nyt ehkä eka kannata mennä sellaiseen, mutta ei niissäkään mitään. Mä oon monta kertaa. Siellä on tosi hyviä kahveja, hyvät kahvit ja varmaan kaupunkin edullisin cappuccino. Mä en tiedä, onko vielä niin siinä Moka-kafeessa, niin €50 niin tosi hyvä cappuccino. Ja toivottavasti mä uskon, että tämä kirja, tämä meidän projekti niin kuin madaltaa sitä kynnystä mennä sinne. Ihan niin kuin mennä mihin tahansa kauppakeskukseen. Mistä teidän kirjoja voi sitten saada tulevaisuudessa? Milloin se julkaistaan? Kirja julkaistaan 8.5. Meillä on näyttely, tulee tuonne Stoan galleriaan. Julkkaritapahtuma, se on siellä kuukauden. Siitä kirjakustantajalta on Rosebud, ainakin Rosebudin kirjakaupasta ja se tulee myös meidän tuonne nettisivuille puhoskulttuurienkeidas.fi, niin sitä saa sitten sieltäkin tilata ja toki sieltä meidän avajaisista. Onnea ja menestystä ja linkit löytyy sitten tästä podcast-jakson alaosiosta ja kiitos kun teitte tällaisen hienon teoksen Puhoksesta. Kiitos.